Matskin selän taakse. Kemronen tulee pois. Suomi ottaa kuitenkin kenttäpelaajan jäälle. Ja kun on 4 vastaan, Suomi hakee nyt sitten. Hakee tasoitusmaalia. Aikaa on vielä. Sitä on riittävästi. Mutta älkää menettäkö kiekkoa. Painikaa. Vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii. Koivu, Timonen, Koivu, 6-4 vastaan, on aikaa vielä, mutta nyt se täytyy tulla, ei tule. Selänteelle pelattiin paikka, Timonen, Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekko kippaa se maalin eteen, vielä Koivulle, vielä jatkuu. 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Koivu, vetäkää!